Aloitettiin kävelemään tällaisen ihan tylsällä asfaltilla. Mut sit onneksi päästiin jo metsän puolelle. Eiku itse asiassa mä kyllä haluun takas. No ei toi Olivia kyllä mitään anna tehdä. Kattokaas nyt, mä osaan jo hyppiäkin. Mä rakastan. Olisin kyllä halunnut vielä jäädä hyppimään, mut piti vissi jo lähteä. Kattokaas, mä sain Oliviankin tällaiseen solmuun. Ota nätisti. Lunattaa nätisti. Joo, ai nätisti. En mä nätisti jaksanut ottaa. Kattokaas nyt, mikä tuolla on. Tietenkin este. No matka jatkuu taas. Kattokaa kuinka söpö mä oon. Lettiin pikkuhiljaa lähteä tuolta metsästä pois. Tää on mun lempitekeminen täällä puistossa. Katsotaan, jos täältä löytyisi vaikka tänään tryffeleitä. Onks mä nyt laitoon? Kattokaa mitä Olivia löysi mulle. Sitten me alettiinkin jatkaa matkaa kotiin päin. Aiku olisi ihanaa mennä kaivan naapureiden pihakuntia. No ei sinne! Ei toisten pihoille, Luna. Minnekään ei saa enää mennä. Tähän mä sit jäin. Se haju tulee jostain täältä, mä tiedän. Se on jossain täällä. Luna, älä takerru sinne oksaan. Kaikki kiva kielletään. Ai, nyt kutittaa. Onks mä nyt cool, kun mä pääsin naapurin pihalle? Jes, nyt kotiin. Pysyttekö te vaikka lisää tällaisia videoita?